Mä olen Stiina Korsi. Mä opiskelen Stadin ammattiopistossa lähihoitajan tutkintoa suunhoidon osaamisalalla. Ja työskentelen hammasmehiläisessä oppisopimusopiskelijan ominaisuudessa. Mä valitsin tämän alan sen takia, että mä oon opiskellut Italiassa hammashoitajaksi 80- ja 90-lukujen taitteessa. Ja halusin päivittää osaamistani ja saada suomalaisen tutkinnon. Stadin ammattiopisto on antanut tähän tehtävään tietopuoliset valmiudet opiskelulle. Mä oon saanut laajasti opintomateriaalia, jota mä opiskelen omatoimisesti, oman aikataulun mukaan ja teen tehtäviä verkossa. Sitten on lähiopetuspäiviä noin kerran kuukaudessa, johon mä osallistun joko opistolla tai Teams-palaverin kautta. Ja siellä käydään läpi opettajan kanssa tehtäviä ja jos on jotain askarruttavaa, niin voidaan kysyä sitten opettajalta. Ja opinnot etenee sillä lailla, että mä käyn läpi ne opiskelumateriaalit ja teen tehtävät. Ja sen jälkeen voi alkaa suunnitella näyttöjä. Ja se tarkoittaa sitä, että käytännössä osoitetaan, miten on opitut asiat omaksuttu. Ja sitten kun kaikki näytöt on suoritettu hyväksytysti, niin sitten on valmis. Suunhoidon työssä on tärkeää antaa potilaalle luottamus hoitohenkilökuntaa kohtaan, että hän tuntee, että hän on hyvissä ja osaavissa käsissä ja että hänen tarpeitaan ja toiveitaan kuunnellaan ja huomioidaan. Ja rauhallinen olemus ja hyvä yhteistyö tiimikaverin kanssa on tärkeää tässä. Ammatti vaatii hyviä vuorovaikutustaitoja ja asiakaspalvelualttiutta, täsmällisyyttä, myös digitaitoja tarvitaan. Ja tuki- ja liikuntaelimistön täytyy olla hyvässä kunnossa, koska työasennot voi olla kuormittavia ja voi olla pitkiä staattisia asentoja, niin se kuormittaa liikuntaelimistöä. Ja joustavuus on hyvä ominaisuus, koska täytyy sopeutua nopeastikin vaihtuviin tilanteisiin. Oppisopimusopiskelu vaatii paljon oma-aloitteisuutta ja sinnikkyyttä. Täytyy olla aktiivisesti mukana vastaanoton toiminnassa ja herkästi kysellä, jos ei jotain asiaa ymmärrä, koska työpaikalla ei välttämättä ihan havainnoida, että kuinka hyvin hallitset sitä omaa alaa. Ja sitten täytyy suoriutua niistä teoriaopinnoista myös. Ja jos niissä tulee ongelmia, niin täytyy ottaa opettajaan yhteyttä, että opettajat kyllä ovat aina auttamassa.